loistavaa, Erkku. Mikä luukki sulla on tänään? No, erilainen vaihteeksi. Hieno asennetta. Hei kiva, elikkä millä mielellä tänään? Ihan hyvällä. Vähän jännittää kuin viimeksi, koska jotenkin tuntuu, että se, kun ensimmäinen kierros oli tehty, niin vähän tietää, miten tämä homma toimii. Ja biisikö ehkä vähemmän haastavaa. Okei. Hei loistavaa, mutta sitten semmonen, että tänään on naistenpäivä. Onneksi olkoon. Kiitoksia. Mutta hei, jos olisi miesten päivä, niin miten sä viettäisit sitä? Tai äijänpäivä? Äijänpäivää. No en mä oikein tiedä, että on vaikea kysymys, että jotenkin tuntuu, että miehiä ei ole vaikea juhlia. Naisia on helpompi juhlia kuin miehiä mun mielestä. Miehillä on merkkipäivät, suurmiehet sun muut, mutta ehkä sitten kaljaa juotais ja syötäis lihaa ja saat joku hieros selkää tai tollaista. Ihanaa. Hei, sehän jo mun mielestä olisi ainakin niin mahtava päästä joskus äijien saunaan. Mitä siellä oikeesti puhutaan? Tai tosi synkkiä. Mutta ei mitään, odotetaan sitä, että koska tulee se äijien päivä. Yes. Kiitoksia tästä. Kiitos. Tsemppiä sulle tähän iltaan ja pysy Katankaistalla. Moi moi!